No niin, viime kerralla me päästiin siihen asti, että Pietari ja Johannes oli tavannut sen Ramman syntymästä saakka, Ramman kerjäläisen, ja sanonut sille, että Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja kävele. Ja tämä mies oli ihmeenomaisesti parantunut siinä, ja sitten Pietari alkoi tästä puhua. Ja piti semmoisen rohkean puheen siinä, jossa ensinnäkin hän kertoi, että tämä mies on parantunut. Sitten kertoi, että Jeesus on noussut kuolleista. Ja toi esille sen, että juutalaisten hallitusmiehet oli surmaamassa häntä. Ja sitten apostolit oli tämän Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia. Ja sitten vielä tuli tämä haaste ihmisille, että hei, tämä fakta, minkä mä nyt kerron teille, niin tämä on semmoinen asia, että teidän on muututtava. Katukaa syntejänne, kääntykää. Ja sitten vielä toisenkin kerran, että hänet Jumala on lähettänyt siunaamaan teitä kaikkia, kun käännytte pois pahuudestanne. Eli Pietari ja Johannes, niin kuin sanoi, että nyt tämä vanha elämä, se ei enää vetele. Että nyt on tullut uusi aika ja parannus on tehtävä ja heti. Että tämä oli varmasti semmoinen julistus, joka herätti aika paljon tunteita ihmisissä. Ja sitten tässä kerrotaan, mitä tapahtui sitten just kun Pietari ja Johannes oli puhumassa. Tuossa 4. luvun alusta, jos luette vaikka tuonne 4. jakeeseen saakka, miten olisi Jarmo, jos sä lukisit? Mutta kun he puhuivat kansalle, astuivat papit ja pyhäkön vartioston päällikkö ja sadukeukset hänen eteensä, närkästyneenä siitä, että he opettivat kansaa ja julistivat Jeesuksessa ylösnousemusta kuolleista. Ja he kävivät heihin käsiksi ja panivat heidät vankeuteen seuraavaan päivään asti, sillä oli jo ehtoo. Mutta monet niistä, jotka olivat kuulleet sanan, uskoivat ja miesten luku nousi noin 5000. Tämä kertoo ikään kuin tämmöisen luonnehdinnan siitä päivästä, että tämä hämminki ja se sekasorto oli niin suuri, että ne kansanjohtajat, fariseukset ja papit ja temppelin päällikkö saddukeukset, ne oli suutuksissa. Ne temppelivartioston päällikkö, niin se tarkoittaa, siinä on semmoinen sana, kun strategos, että se oli temppelistrategi, voidaan sanoa, joka johti tätä aseellista toimintaa. Ja sitten saddukeukset oli niitä, jotka eivät uskoneet ylösnousemukseen. Tässä oli fariseuksien ja saddukeuksien välillä semmoinen jännite, jossa fariseukset usko ylösnousemukseen, mutta saddukeukset oli sen ajan liberaaliteologeja, jotka kielsi kaiken sen, mikä ei mahtunut heidän maailmankatsomukseensa. Ja sitten nämä papit temppelistä kuului sitten myöskin, useimmat oli niitä saddukeuksia. Ja ne loukkaantui tietysti siitä ensinnäkin, että en voi sanoa, että Pietari ja Johannes harjoitti niin kuin ilman lupaa parantamistointa. Ja sitten siitä, että he julisti Jeesuksen kuolleista nousemista, joka saddukeuksille oli mahdottomuus. Ja taas niille muille se oli hirveän kiusallinen fakta, jota he ei pystynyt välttämään. Sehän villitsi kansan ja se, että sitä Jeesusta ei edes vaatu tappamalla pois kuvioista. Ja sitten vielä tässä haastettiin, että teidän pitää muuttaa nyt asenteenne, mielenmuutos tarvitaan, suunnanmuutos tarvitaan, niin oli suutuksissaan siitä. Ja sitten Pietari ja Johannes pantiin yöksi vankilaan. Oli tullut jo ilta, eli ne oli 2:00 saakka iltapäivästä ollut siellä ehkä tuommoisen 5-6-7 tuntia, niin tämä pimeä oli ehtinyt tulla. Ja siihen aikaan, kun ei ollut mitään sähkövaloja, niin kun tuli pimeä, niin ruvettiin menee nukkumaan. Tämä liike oli niin suuri, että niiden hallitsijoiden oli pakko puuttua tähän asiaan. Jos siinä oli miehiä 5000 mukana sillä hetkellä ja sitten oli tietysti naisia ja lapsia, niin se oli semmoinen ehkä 10 000 ihmisen häiriöliike, kansanliike siellä, jota ne ei pystynyt kontrolloimaan. Ja niitä oli pakko siinä tehdä uusia johtopäätöksiä.
Ja sitten kerrotaan tuosta seuraavasta päivästä. Lukisitko sä Esko tuosta 5.–7. jakeeseen? Seuraavana päivänä heidän hallitusmiehensä ja vanhimpansa ja kirjanoppineensa kokoontuivat Jerusalemissa. Niin myös ylimmäinen pappi Hannas ja Kaifas ja Johannes ja Aleksander sekä kaikki, jotka olivat ylimmäispapillista sukua. Ja he asettivat heidät eteensä ja kysyivät, millä voimalla tai kenen nimeen te tämän teitte? Ja tässä oli nyt luonnehdittu se kokous. Tässä oli siis juutalaisten suuri neuvosto koolla. Siihen kuului 70 semmoista arvostetuinta miestä. Ja ne istui siellä niin kuin puoliympyrässä ja sitten pistettiin siihen puoliympyrän keskelle Pietari ja Johannes. Ja Hannas oli ylimmäinen pappi. Oikeastaan sinä vuonna Kaifas oli ylimmäinen pappi, mutta kansa piti Hannasta edellä. Ja Hannas oli ollut se edellinen, mutta kun se pappeus vaihtui, niin Hannas oli niin vaikutusvaltainen, että kansa piti edelleenkin Hannasta ylimmäisenä pappina. Ja sitten tässä oli kaikki niiden arvokkaiden suku. Ja tämä oli semmoinen elin, jolla oli valta tuomita. Ne olisi voinut pistää Pietari ja Johanneksen 20 vuodeksi vankilaan, jos ne olisi tahtonut. Roomalaiset ei antanut niille lupaa tappaa ketään. Ja sitäkin kyllä tapahtui esimerkiksi apostolien teossakin, että Stefanus tapettiin. Se oli niin kuin vastoin sitä sen ajan yhteiskunnan normia sillä hetkellä. Mutta silloin kun tulee tämmöinen iso häikkä, niin ne normit merkkaa yleensä vähemmän kuin se, että käytetään valtaa. Ja sitten tässä tultiin tänne eteen ja siinä kysyttiin apostoleilta heti, että millä voimalla ja kenen nimessä te tämän teette. Eli mistä te olette saaneet A, tämän voiman ja B, tämän valtuuden. Ja sitten Pietari vastasi, piti semmoisen hurjan vahvan puheen tuosta jakesta 8.12. Lukisitko sä Leena tämän? Silloin Pietari, pyhää henkeä täynnä, sanoi heille. Kansan hallitusmiehet ja vanhimmat. Jos meidät nyt pannaan vastaamaan sairaalle tekemästämme hyvästä teosta ja ilmoittamaan, kenen nimessä hänet on parannettu, niin tietäkää tämä, te kaikki ja koko Israelin kansa. Se tapahtui Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Hänet te ristiin naulitsitte, mutta Jumala herätti hänet kuolleista. Hänen voimastaan tämä mies seisoo terveenä teidän edessänne. Hän on se kivi, joka ei teille rakentajille kelvannut, mutta josta on tullut kulmakivi. Ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmisille annettu koko taivaan kannen alla. Tämä on yksi näistä Pietarin upeista puheista tässä. Ja se oli niin kriittinen tilanne, että tässä Luukas korostaa sitä, että Pietari oli pyhää henkeä täynnä. Siinä ei tarvinnut omilla voimillaan selvitä, vaan Pietari sai tämän rohkeuden pyhältä hengeltä. Ja tämä Pietarin logiikka, se, että hän oli syytettynä tässä, niin itse asiassa muutti sen asetelman niin, että hänen edessään tämä juutalaisten neuvosto Sanhedrin oli syytettävänä. Hän sanoi, että jos meidät nyt pannaan vastaamaan sairaalle tekemästämme hyvästä teosta ja ilmoittamaan, kenen nimessä hänet on parannettu, niin tietäkää tämä. Te kaikki ja koko Israelin kanssa se tapahtui Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Eli Pietari sanoi, että hei, me ei ole tehty mitään pahaa, me ollaan tehty pelkkää hyvää. Eli tässä ei ole ongelmana, että me oltaisiin tehty jotakin rikollista, jonka takia meidät tuomitaan, että te olette ottanut väärin perusteen meidät kiinni. Ja sitten toiseksi sanotaan näin, että tämä hyvä nimi tehtiin Jeesuksen valtuudella. Jeesus valtuutti heidät sen tekemään.
niin se tapahtui Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Ja sitten Pietari suuntaa tämän Sanhedriin, että te ristiinnaulitse hänet, mutta Jumala herätti hänet kuolleista. Eli te teitte väärän tuomion, te tuomitsitte Jeesuksen kuolemaan, mutta Jumala kumosi sen teidän teon, sen teidän tuomionne. Ja että sitten johtopäätös tässä oli se, että Jumala on suurempi kuin nämä Sanhedrinin päätökset. Ja Jumala ei olekaan niin kuin Sanhedrinin puolella, vaan hän on Jeesuksen puolella. Ja otti Jeesuksen luokseen, korotti hänet ja herätti kuolleista. Ja sitten Jeesuksesta tuli se kulmakivi, eli se semmoinen tärkeä, joka ei ollut kelvannut rakentajille, mutta nyt hän oli se ainoa. Ja sitten se yhteenveto, että ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmiselle annettu koko taivaan kannen alla. Että tässä selvästi Pietari niin kuin toistaa sen ajatuksen, minkä Jeesus sanoi juuri ennen tuomitsemistaan, että minä olen tie ja totuus ja elämä, ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kauttani. Ja tämä oli semmoinen vahva julistus, joka oli niin voimakas, että A, ihminen tarvitsee pelastusta ja B, Jeesus voi pelastaa. Ja se, Jeesus on ainoa, joka voi pelastaa. Kukaan muu ei sitä voi. Ja tämä on aina kuulunut siellä, missä evankeliumi etenee. Tämä julistus, että Jeesus voi pelastaa ja Jeesus on ainoa, joka pelastaa ihmisen. Ja siellä, missä tästä tingitään, niin kristinusko näivettyy. Ja siellä, missä kristinusko kasvaa ja leviää tänä päivänäkin, niin siellä uskalletaan julistaa sitä, että Jeesus pelastaa täydellisesti ihmisen ja antaa uuden elämän, että kaikki vanha katoaa ja ihminen astuu uuteen, voisiko sanoa, ei vain alakulttuuriin, vaan ihan uuteen niin kuin jumalalliseen, yliluonnolliseen yhteisöön, jota kutsutaan seurakunnaksi. Ja tämä oli semmoinen niin kuin rohkea, huomattava puheenvuoro, ja sitten ne reagoi vahvasti tähän nämä neuvoston jäsenet. Ne tajusivat sen, että hei, tässä on nyt jotakin suurta menossa, ja ne uskaltaa nuo kaverit puhua meidän silmien edessä tuommoista asiaa. Ja tässä luetaan tuosta niiden reaktiosta jakeesta 13 jakeeseen 17. Tämä tapahtui nyt kulissien takana. Ne pistettiin apostolit pois ja ne keskusteli keskenään. Lukisitko sä, Jarmo? Mutta kun he näkivät Pietarin ja Johanneksen rohkeuden ja havaitsivat heidän olevan koulua käymättömiä ja oppimattomia miehiä, he ihmettelivät. Ja he tunsivat heidät niiksi, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa. Ja nähdessään parannetun miehen seisovan heidän kanssansa, he eivät voineet mitään vastaan sanoa, vaan käskettyään heidän astua ulos neuvostosta, he pitivät keskenänsä neuvoa ja sanoivat, mitä me teemme näille miehille, sillä että heidän kauttansa on tapahtunut ilmeinen ihme, sen kaikki Jerusalemin asukkaat tietävät, emmekä me voi sitä kieltää. Mutta ettei se leviäisi laajemmalle kansaan, niin kieltäkäämme ankarasti heitä enää tähän nimeen puhumasta yhdellekään ihmiselle. Et tässä käy ilmi selkeästi se, että ensinnäkin niitä oli pakko myöntää, että tämmöinen ihme oli tapahtunut. Ja sitten, että noilla apostoleilla oli joku semmoinen kumma auktoriteetti. Ne tiesi ne oppimattomiksi kansanmiehiksi, niin kuin tämä meidän uusi käännös sanoo. Se alkuteksti sanoo aika kivasti, että ne olivat agrammatoi, eli niin kuin lukutaidottomia. Ja sitten idiootes, eli voitaisiin kääntää, että lukutaidottomia ja idiootteja. Se ilmaisu ei kyllä tarkoittanut tätä, vaan tarkoitti siis niin kuin yksinkertaisesti. Meillä nämä sanojen merkitykset on hiukan voimakkaampia kuin niille. Mutta sitten, kun tätä ihmettä vastaan ei voitu väittää mitään, niin sitten ne
suhtautui siihen niin, että kielletään näitä. Mutta minusta on hurjan tärkeää nähdä, että ne Pietari ja Johannes, ne tunnistettiin Jeesuksen seuraajiksi. Eli ne oli nähty Jeesuksen seurassa, ne ei kuulunut mihinkään salaiseen palveluun, vaan ne oli julkisesti sitoutunut Jeesukseen, vaikka Pietari oli kieltänyt Jeesuksen, niin oli tarpeeksi kertynyt materiaalia, että häntä vastaan voitiin niin kuin nostaa syyte ja voitiin todistaa, että hän oli tämän Jeesuksen seuraaja. Ja minusta se semmoinen haaste, mikä meille tämän ajan kristityille tästä nousee, on se, että jos meidät vietäisi oikeuteen siitä, että me ollaan Jeesuksen seuraajia, niin löytyisikö kylliksi todisteita meidän tuomitsemiseen? Ja vai ollaanko me onnistuttu niin hyvin häivyttämään kaikki se semmoinen, mistä meidät voitaisiin tunnistaa Jeesuksen omiksi, että ei meitä voitaisiin tuomita. Musta on hyvä nähdä tämä linja koko Uudessa testamentissa, että jokainen, jonka Jeesus kutsui omakseen, hän kutsui julkisesti. Ja nämä ihmiset sitoutui Jeesukseen julkisesti ja Jeesus puhui siitä, että joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sen minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa, joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Eli meitä kyllä tässä selkeästi haastetaan siihen, että me näytetään meidän väri ja meidän usko, ja että me ei olla värittömiä ja hajuttomia ja näkymättömiä ja kuulumattomia, vaan me ollaan ulospäin sitä, mitä me ollaan sisäänpäinkin. Sitäkö varten sä kutsut esimerkiksi kokouksissa joskus ihan tulemaan esille, kun haluaa ottaa vastaan Jeesuksen? Mä en oikeastaan sitä varten kutsu ihmisiä eteen, vaan mä kutsun siksi, että ne tiedostais sitoutuvansa Jeesukseen itse. Mä ajattelen, että ihmisten usko, sen pitäisi näkyä julkisesti ilman sitä, että siinä on tämmöistä näkyvää aktia. Mutta ihmiset tarvitsee tehdä jotakin konkreettista, että ne tiedostaa, missä mennään. Joskus se voi olla kädennosto, joskus se on uskon tunnustuksen sanominen, joskus se saattaa olla se, että rukoilee jonkun kanssa tai nostaa kätensä, mikä tahansa, mutta että ihmiset ei ole epäselvillä siitä, että mitä he nyt tekee suhteessaan Jeesukseen. Ja tämä selkeys on minusta sellainen tärkeä asia. Sitten jos kysymys, tämä neuvosto ei uskonut sitä sanomaa, vaikka se selkeästi tuli Pietarin kautta, että mikähän siinä voisi olla syynä, että vaikka ihme oli ihan ilmiselvästi tapahtunut. Ne oli reaalipoliitikkoja. Että ne niin kuin ajatteli näitä roomalaisia ja niille oli tärkeä kysymys, että he saa sen vallan pitää itsellään. Roomalaiset oli antanut tälle suurelle neuvostolle oikeastaan enemmän vaikutusvaltaa kuin mitä ne yleensä oli antanut valloitettujen alueiden niin kuin kansalaisille tai johdolle. Ja juutalaiset oli pikkusen tämmöisessä erityisasemassa Rooman valtakunnassa. Ja nämä ylipapit ja suuri neuvosto, niin ne oli näitä vallankäyttäjiä ja ne taisteli sen vallan puolesta. Ja niille tämä kysymys oli tärkeä. Heitä oli pantu pitämään järjestystä maassa ja he katsoivat, että heidän velvollisuutensa on tämä järjestys pitää. He ei uskoneet tietenkään, että Jeesus on Messias ja koko tämä asia oli äärettömän kiusallinen, kun kansassa alkoi syntyä sellaista liikehdintää, joka sanoi, että Jumala on tämän Jeesuksen puolella eikä teidän puolellanne. Niin se oli vähän niin kuin semmoinen kapinaliike heidän mielestään, heidän näkökulmastaan. Että ei tässä ollut välttämättä ollenkaan mitään semmoista niin kuin uskonnollista. Ne käsitteli tätä poliittisena kysymyksenä ja häirintänä. Ja sitten kun ne tuli siihen päätökseen, että me kielletään näitä, ja tajus, että se on se ainoa, mitä tällä hetkellä voidaan tehdä. Ja vaikka ne tajusivat, että se ihme on tapahtunut, sitä me ei voida hallita, mutta me voidaan tukkia niiden suu. Ja sitten, voitko sä Esko tuosta eteenpäin,
tuonne 22. jakeesta 18. Niin he kutsuivat heidät ja kiersivät heitä mitään puhumasta ja opettamasta Jeesuksen nimeen. Mutta Pietari ja Johannes vastasivat heille ja sanoivat, päättäkää itse, onko oikein Jumalan edessä kuulla teitä enemmän kuin Jumalaa. Mutta me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Niin he uhkasivat heitä vielä enemmän ja päästivät heidät, koska eivät kansan tähden keksineet, miten rangaista heitä, sillä kaikki ylistivät Jumalaa siitä, mikä tapahtunut oli. Sillä sivu 40 oli jo vuosiltaan se mies, jossa tämä parantumisen ihme oli tapahtunut. Eli tässä nyt näkyy se, että ne koitti päästä yli siitä, mistä aita on matalin. Että tehdään tämä nyt mahdollisimman harmittomaksi tämä juttu, kielletään niitä, mutta Pietari ja Johannes, ne ei suostunut mihinkään kompromissiin. Ja se kysymys, että onko Jumalan edessä oikein totella teitä enemmän kuin Jumala. Että miettikääpä itse, että me ei voida olla hiljaa siitä, mitä me ollaan nähty ja kuultu. Se oli vahva sana ja ne varmaan tajusi suuressa neuvostossa, että noi miehet, ne on tosissaan, ne todella usko siihen, että Jeesus on noussut kuolleista. Se oli kiusallinen asia, mutta sitä vastaan ei kyetty väittämään sinä aikana. Ja sitten tästä on keskusteltu historian aikana, noin vuoteen 350 suunnilleen ennen kuin ensimmäinen semmoinen yritys kieltää Jeesuksen ylösnousemus tuli markkinoille keisari Julius Luopion kautta. Ja sitten kuitenkin tämä pidettiin tieteellisenä faktana, kunnes sitten viimeisen 200 vuoden aikana valistusfilosofia on kyseenalaistanut tämän ja liberaaliteologia. Mutta itse asiassa yhtään uutta faktaa siitä, että onko Jeesus noussut kuolleista tai ollut nousematta, ei viimeisen 500 vuoden aikana ole mistään löytynyt, eikä niitä ole esitetty. Tämä samaa vanhaa aineistoa on vain hämmennetty uudelleen ja tulkittu eri tavalla. Ja se suurin este siihen, miksi ihmiset ei usko ylösnousemukseen, on se, että heidän maailmankuvansa mukaan se on mahdotonta. Ja koska se on mahdotonta, niin he ovat vakuuttuneita, että se on totta. Mutta se on tämmöinen kehäpäätelmä ja meidän täytyy kyseenalaistaa tämä ihan totuuden takia. Totuus on suurempi kuin sen käyttäjä. Tiede ei ole suurempi kuin sen tieteen käyttäjä. Se on yhtä rajoittunut kuin mitä tiedemiehet on. Toinen semmoinen iso kysymys tässä, mikä tulee esille, on meidän suhde esivaltaan. Tässä Pietari ja Johannes selkeästi edusti tämmöistä siviilitottelemattomuutta. Ne rohkeasti kieltäytyi suostumasta siihen, että heidät kiellettiin julistamasta evankeliumia. Ja he sanoivat, että me emme voi olla puhumatta siitä, mitä olemme nähneet ja kuulleet. Eli jos me tiedetään, että Jeesus on totta, niin me emme voi olla siitä hiljaa. Ja tämä on semmoinen iso kysymys, jota historian aikana on pohdittu paljon. Esimerkiksi ihan mun elinaikana, kun on viety evankeliumia, sanotaan nyt muslimimaihin tai raamattuja entiseen Neuvostoliittoon, niin on ollut kirkon miehiä, jotka sanoo, että kun esivalta kieltää, niin sitä ei saa tehdä. Ja ne vetoi tähän Paavalin roomalaiskirjan 13. lukuun, jossa Paavali sanoi, että jokaisen on suostuttava esivaltansa alaisuuteen. Ei hän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalalta peräisin. Häneltä ovat vallankäyttäjät saaneet valtuutensa, joka vastustaa esivaltaa, nousee siis Jumalan säädöstä vastaan, ja ne, jotka näin tekevät, saavat rangaistuksensa. Ei sen, joka tekee oikein, tarvitse pelätä viranomaisia, vaan sen, joka tekee väärin. Jos siis tahdot elää pelkäämättä esivaltaa, teet oikein, silloin saat sitä kiitosta. Se on Jumalan palvelija ja toimii sinun parhaaksesi, mutta jos teet väärin pelkää, esivalta ei kanna miekkaa turhaan. Se on Jumalan palvelija ja panee täytäntöön väärintekijälle
kuuluvan rangaistuksen. Siksi on suostuttava esivallan alaisuuteen, ei vain rangaistuksen pelosta, vaan myös oman tunnon vaatimuksesta. Nyt tässä kysytään ehkä, että mikä on sen esivallan, ikään kuin sen vallan rajat. Koska pitää totella, koska ei. Ja nyt ihan näistä tämän maailman asioista, totta kai me halutaan olla esivallalle kuuliaisia. Mutta sitten jos tulee kysymys, että kielletäänkö me Jeesus sen takia, että jonkun maan esivalta sen kieltää, niin silloin ollaan sillä alueella, mistä kiistellään, että voitinko raamattuja viedä Neuvostoliittoon. Toiset sanovat, että Jumala on suurempi kuin esivalta ja esivallalla ei ole oikeutta kieltää ihmisiä saamasta sanomaa Jeesuksesta. Toiset sanovat, että meidän pitää totella esivaltaa tässäkin. Ja Pietari ja Johannes ei totellut esivaltaa, kun olivat Sanhedrinin juutalaisten neuvoston edessä, vaan he tekivät vastoin sitä, mitä esivalta päätti. Mikä sitten oikeutti heidät tekemään siihen sitä? Mä uskon, että se on se, että kun ne rikko esivallan tahdon, niin ne otti vastuun siitä, niin että kun heitä rangaistiin, niin he koki, että heitä rangaistiin, koska he rikko tämän. Mutta kun he paransi sairaita, julisti evankeliumia, niin he tiesivät, että seurauksena voi tulla se, että heidät vangitaan tai tapetaan, mutta koska Jumala on niin suuri kuin hän on, niin me otetaan nämä seuraukset kannettavaksi. Ja mä ajattelin, että meitä tänä päivänä kyllä haastetaan tähän suureen siviilitottelemattomuuteen, jossa me ollaan Jumalan kanssa samassa linjassa, ei hyväksytä sitä, mikä on vastoin Jumalan tahtoa, mikä meillä on esimerkiksi Raamatussa, ja sitten, että me ei vaieta, kun meidän on julistettava evankeliumia Jeesusta pelastajana, tai puolustettava sorrettuja ihmisiä, tai osoitettava rakkautta. Että nämä kuuluu kaikki siihen tehtävään, jonka Jumala on meille antanut. Ja silloin me voidaan sanoa, niin kuin nämä apostolit, että päättäkää itse, pitääkö meidän totella teitä enemmän kuin Herraa. Ja mä rukoilen sitä, että meillä tämän ajan kristityillä olisi kanttia pitää pää pystyssä siinä yleisen mielipiteen myrskyssä, joka tälläkin hetkellä vallitsee kristillisiä arvoja ja Jumalan olemassaoloa ja Jeesuksen historiallisuutta ja kaikkea tätä vastaan. Että ollaan rohkeita.